Tällä hetkellä elämme Vaasan ottelun ja Mehtimäen mestarit ottelun välipäiviä ja paikalla meillä tällä hetkellä on täällä Olavi Vauhkonen ja Juuso Rajala. Morjes pojat. Morjesta. Juuso, minkälainen Vaasan ottelu oli sieltä riemastuttava 3-6 vieras voitto? No joo, se oli hyvä peli meiltä, että ensimmäinen erä oli vähän hakemista, mutta sitten kun pikkuhiljaa siitä päästiin peliin kiinni ja parannettiin, niin sitten tuli muun muassa ylivoimaa ja saatiin sitten oikein 4-1 kahden erän jälkeen jo peli. No Olavi, sulle riemastuttavasti hattutemppu jälleen. Juuso tuossa naljaili äsken, että pelissä oli 2 tekopaikkaa, mutta teit 3 maalia. Että kuinka se sille? No siinä just 2 ensimmäistä maalia, niin sai siihen maali eteen taas loistosyötöt ja helppohan niistä on laittaa. Ja viimeinen meni sitten kaveri avustuksella siitä, yritin takatolpille syöttää, mutta taisi luistimen kautta pomppia sitten. No mennään sitten näihin vierasotteluihin, kun vierasottelussa on kulkenut aika loistavasti, nyt kotona ei ehkä niin hyvin. Mistä tämä, Juuso, sun mielestä on johtunut? En kyllä osaa sanoa, että mistä on johtunut. Tuskin on ainakaan kotona liian isoja paineita on ollut. En osaa sanoa, että mistä johtuu. Onko se sitten vieraissa kuitenkin helpompaa lähteä pelaamaan, että ei ole mitään kotiyleisön paineita? Tai vaikuttaako sitten kuitenkin, luulisi, että kotona meillä tuo iso kaukalo on kotijoukkojen etu? Joo, onhan se iso kaukalo tosiaan hyvä etu siinä, mutta en tiedä, miten sitten vieraspelejä tulee niin isoissa putkissa, että sitten on harva peli kotona, niin en tiedä vaikuttaako se sitten. No ylivoimapelaamista on monet joukkueet kehunut ja se on tämän sarjan kärkitasoa. Kuinka paljon te reenaatte sitä oikein? No nyt viime aikoina taas vähän enemmän, kun tuossa oli oikeastaan pieni kuivakausi. Vastustajat oli lukenut sen verran hyvin jo, että osasi ottaa kuvio pois, mutta nyt taas Vaasassa onnistuttiin, että olisiko 4 maalia tehty ylivoimaa. No joo, olinkin tulossa tuohon, että vastustajat on tainnut skoutata aika hyvin, että edellisessä kotiottelussa niin oli vähän surkuhupasaa, että vastustajan puolustusneliö oli oikeastaan P-pisteen alapuolella kaikki 4, että siitä Olavi oli blokattu kyllä maali edestä pois, mutta onko sinne sitten uusia variaatioita, niin opeteltu, pelataanko viivan kautta tai jotain? Ollaan me niitä viivan kautta opeteltu, mutta en tiedä, turha lähteä panikoimaan vielä. Kyllä ne paikat siitä keskeltäkin aukeaa. Miten Antti Ores siirtyi Bluesiin ja pelaajakauppoja tehtiin? Kuinka joukkue on suhtautunut tähän Antin siirtoon? No ihan hyvin. Että Antille hieno mahdollisuus päästä pelaamaan liikaa vanhoilla päivillänsä vielä. Että minkälaisilta, no Rooperanta on meille tuttu, mutta minkälaisilta Lars Bolden on maalivahtina, on uusi tuttavuus, niin minkälaisella hän on vaikuttanut? No ihan hyvältä, että en ole tosiaan kauheasti nähnyt ennen tätä jokipoikasiirtoa, että Mikkelissä oli hyvä peli, varma totta. No siirtoaika on pikkuhiljaa umpeutumassa, tammikuun loppuun. Onko herroille tullut kyselyitä muista seuroista? Onko agentit kertonut mitään tarinaa? Ei ole kuulunut mitään, ainakaan omiin korviin asti ei ole tullut. Eli näillä näkymiä ainakin Joensuussa loppukausi vedetään? Kyllä. No, lauantaina Mehtimäen mestarit -tapahtuma, jossa koripalloilijat ottaa yhteen Kouvolaan kanssa ja sitten Jokipoilla vastaan astuu KK. Minkälaista ottelua, Juuso, odotat? No varmaan aika vauhdikas ottelu tulee olemaan, että KK on ihan tiivis peräpää, hyvä maalivahti, että varmaan saadaan varmaan vaikea ottelu tulossa. Onko sitten koko ottelun jälkeen on Iltamat Areenassa mukana muun muassa Happoradio. Onko pelaajilla lupa osallistua illanviettoon? En tiedä, siitä ei ole vielä puhuttu se enempää. Ei mitään. Kiitos pojat haastattelusta ja tsemppiä tulevaan KK-otteluun. Kiitos.